Moi, mä oon Kati ja mä etsin tällä hetkellä urapolulleni uutta suuntaa ja uutta inspiroivaa työympäristöä. Mä oon tutkijataustainen biologi ja väitöskirjani mä oon tehnyt diagnostisen genetiikan alalla. Ekologiaa mä oon harrastanut koko mun aikuisiän ja suuntana sekin siis kiinnostaa. Viimeiset 10 vuotta mä oon työskennellyt mun toisen ammatin parissa, kiertotalouspohjaisessa vaatetuotannossa. Ja siellä mun työtehtävät on ollut tosi monipuolisia aina suunnittelusta tuotantoon ja myyntiin asti. Nyt mulla olisikin siis etsinnässä tosi monipuolisesti näihin mun erilaisiin osaamisalueisiin soveltuvia tehtäviä, niin tieteen, vaatetuotannon, kiertotalouden tai vaikka luonto- ja ympäristöaiheiden parissa. Mä olen hyvä viestiä ja taustaa multa löytyy niin tieteellisen tekstin tuottamiseen kuin sitten tietopohjaisen markkinointiin esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Ja kokemusta ja taitoja multa löytyy myöskin esiintymiseen ja kouluttamiseen. Ja näistä molemmista saatu palaute on ollut aina erinomaista. Ja jonkin verran kokemusta löytyy myöskin johtamisesta ja esimiestyöskentelystä. Mä rakastan tiedettä, tutkittua dataa ja faktoja. Ja aika usein mä tykkäänkin perehtyä johonkin aiheeseen vähän syvällisemmin ja esimerkiksi tutkia taustalla olevia ilmiöitä. Ja mä toivoisin, että myös tulevassa tehtävässä mä voisin kehittyä, oppia uusia taitoja tai omaksua uutta tietoa. Mä olen parhaimmillani ja mua oikeastaan myös motivoi hyvin vahvasti työskennellä osana osaavaa tiimiä jonkin yhteisen päämäärän tai projektin eteen tai yhteisen aiheen parissa. Nyt mulla olisikin toiveissa löytää paikka, jossa mä voisin hyödyntää mun monipuolista taustaa ja mun omaa persoonaa. Ja tietenkin olla myös arvokas lisä mun tulevalle työnantajalle hyvään porukkaan. Jos sus tuntuu, että se porukka on siellä, niin ota ihmeessä yhteyttä. Mä kerron tosi mielelläni itsestäni lisää.